Morjesta. Ollaan taas täällä Havulaavuleirissä, mitä mä nyt on tässä vähän rakennellut ja viimeksi tein kolmijalan tähän. Tällä kertaa lähdin tänne ilman mitään makualustaa tai mitään, niin ajattelin rakentaa semmosen korotetun sängyn tohon kameran taakse. Mulla on mukana myös lohi tossa ja ajattelin tehdä hiilloksen päällä sen lohe ennen kuin ruvetaan tekemään sitä sänkyä ja illalla tehdään sitten vähän karjalanpaistia. Kello on nyt jotain vähän yli 12, eli tässä ei ole kovin montaa valoisaa tuntia enää jäljellä. Niin mä keittelen kahvit ja teen sen ruuan, koska on vähän nälkä ja rakennellaan sen jälkeen se sänky sitten tohon. Tervetuloa taas mukaan tänne mun Havulaavuleiriin. Tosiaan eletään tammikuuta ja vielä viikko sitten oli melkein 20 pakkaset ja nyt ei ole kuin muutama aste pakkasta. Kellit veti täyskäännöksen. Mutta ei se haittaa, onneksi täällä on lunta, niin, on kuitenkin talvinen fiilis. Mulla on tosiaan kokonainen lohi tossa, niin ajattelin laittaa sen siitä fileeksi ja nahkapuli alaspäin tuohon hiiloksen päälle. Oli hyvä vielä, kun kerrankin sai kaupasta hyvää hintaan suomalaista lohta konnevedeltä, niin ei tarvii ostaa sitä norjalaista lohta. Mutta mä pistän sen tosta fileeksi. Kahvivesi alkaa kiehumaan, niin lisäällään purut ja leikkaillaan kalasta lihat irti ja ei kun paistumaan. Oishan tän periaatteessa voinut paistaa kokonaisenakin, mutta vedetään nyt fileen. Puukko kyllä kaipaisi taas vähän terotusta. Siitä. Siinä onkin syöminen. Nyt olisi lohet leikattu fileeksi siihen ja ei kyllä tullut kovin hyvät fileet tuolla mun puukolla, mutta eiköhän se näissä olosuhteissa kuitenkin kelpaa. Tämmöstä norollani eräkahvia tällä kertaa. Kello on nyt reilu 2 ja pari tuntia vielä valosta aikaa, niin mä oottelen, että nuo vikat puut palaa tuosta hiilokseksi ja heitetään sitten nuo kalat siihen päälle ja katsotaan miten niitten käy. Yöllä pitäisi ruveta satamaan, niin mä varmaan laitan siihen mun majoitteen päälle sitten tarpin vielä varmuuden vuoksi. Ettei sitten kastuta siellä untuva makuupussin sisällä. Untuva makuupussi ei oikein tykkää tuosta kosteudesta. Tässähän voisi ootellessa, että tulee tuo hiilos, niin kaataa ne puut, mitä mä tarvin tuohon pedin tekemiseen. Mä tarvin 3 semmoista nyrkinpaksusta puuta. Tässä olisi ainakin 6, mikä ei jaksa kasvaa tuossa 2 isomman kuusen välissä. Että sen voisi ainakin ottaa ja sitten tuosta takaa muutama. Saa nähdä onnistuuko se mun viritelmä. Että en ole tosiaan ennen kokeillut tehdä sitä. Että se voi olla, että joudutaan vielä evakuoitumaan illalla, kun tulee kylmä ja pimeä. No, kokeillaan. Kaadoin toisenkin puun ja pilkoin sopiviin mittoihin, että saan tehtyä sen kolmijalan. Tästä kuusesta, minkä mä äsken karsin ja kaadoin, niin siitä mä teen niin siihen mun sänkyn laidat.
Sitten mä kaadoin kanssa vielä yhden puun tuosta ton kuusen takaa. Niin ruvetaan mittailemaan pressua, koska mulla on pressu mukana ja vähän sitä pidemmät noista pitäisi leikata noista puista. Eli toi pressu on vähän niinku semmonen, että jos mä nyt olisin ahkion kanssa liikenteessä, niin mulla todennäköisesti olisi toi pressu sit siellä ahkiossa niinku pussina. Niin jos mulla vaikka sattuisi mun ilmatäytteinen pakualusta menemään rikki, niin mä pystyisin sitten puista, narusta ja pressusta tekemään hätämajoitteen. Ettei tarvi olla kylmää vasten kylmällä kelillä. Niin, mitataan pressun kanssa miten pitkiä pätkiä tuosta puusta pitää leikata irti. Eli mä oon nyt taittanut tän pressun kaksin kerroin ja nyt mä laitan näistä lenkeistä tän umpparille, koska mun on tarkoitus käyttää tätä vielä uudelleen tänä talvena. Niin. Se pysyy sillä. Näin. Ja kaikista lenkeistä samanlainen umppari vaan läpi. Okei. Eli jostain tästä poikki. Sehän on hyvän kokoinen valmiiksi. Näillä mennään. Sitten tää pressu pujotetaan näiden puitten läpi. Siinä se alkaisi nyt olemaan se sänky sitten. Eli noin on vähän niinku tommoset paarit ja tuo pää mä yritän laittaa sen nyt, jos se mahtuisi tuohon noiden isojen juurien päälle, mitkä on tossa, niin ei tarvitsisi tehdä kolmijalkaa tai laittaa puita nojaamaan erikseen tuohon isoa kuusta vasten. Ja tähän päähän mä sitten teen kolmijalan. Että katsotaan miten onnistuu. Noin. Laitetaan sänky kasaan. Se olisi siinä. Voi voi, romahtaakohan tää tästä? Oh. Oi helkkari. Eihän se kestänyt. Mitähän mä nyt keksisin?
No niin, nyt mä fiksailin sitä. Katsotaan kestääkö se nyt. Joo. Nyt se kestää. Tämähän on itse asiassa aika mukava. Vähän kuin riippuma tossa makaisi. Toivottavasti nuo solmut vaan pitää tossa, että ei romaha kesken yö. En tiedä, saatan ehkä viritellä tuohon alle vielä jotain pölkkyjä, että jos romahtaa, niin ne pölkyt on sitten ottamassa vastaan. Mutta musta tuntuu, että tämä asennus on kuitenkin kestänyt nyt jo yli 15 minuuttia, niin nyt on lupa avata asennusolut. Asennusoluena meillä on tämmönen Panimo Himon musta tunti Black Lager. Et mielenkiinnolla odotan, että miltä tää maistuu. Mä en oo ennen Black Lageria maistunutkaan, että oon mä tummia laagereita juonut, mutta tää on vissiin sitten ihan niinku musta olut. Volseja löytyy 5,8, eli pitäisi ainakin runkoa olla. On kyllä paahteen. Suhteellisen neutraali haju kuitenkin. Että aika hyvä. Volsit ei maistu läpi ollenkaan. Tässä on kyllä kaikki tasapainossa. Tää ei ole liian maltainen. Tää on todella raikas. Tulee se paahteisuus sieltä läpi myös kivasti. Että kyllä kelpaa juua tämmöstä. En ole ennen kokeillut tämmöistä luolamiestyyliä, mutta kyllä mä uskon, että tosta ihan hyvää tulee. Annetaan kalojen muhia tossa. Mä tein siihen sivuun uuden notskin ja kalat on hiiloksien päällä ja mä rupeilen vetelemään nyt tuota tarppia tuohon mun sängyn päälle. Toivottavasti tuo sänky kestää, että pitää mennä pääpuoli tonne puuta vasten, että jos tipahtaa, niin ei ota päätöyssyä, että sitten jalkapuoli tipahtaa, jos joku tipahtaa, koska tuo mun kolmijalka on se sitten, mikä ensimmäisenä pettää tosta. Mä oon aika varma siitä. Tulikin aika pimeä ei meinaa näkyä enää kamerassa, niin laitetaan lyhty päälle, niin näkee jotain. Noin. Unohdin ottaa karabiinihaat mukaan, niin joudun kikkailemaan puukepeistä semmoset kiristysvermeet tähän. Mut näyttäis toimivan nämäkin. Aika hyvin kiristyy ainakin. No mitä sanotte? Ei oo hassumpi. Kohta on kalat valmiita ja eiköhän tuossa yhden yön nuku. Alkaako pikkuhiljaa näyttämään hyvältä? No on siinä tovi jo ollut. Muutama vielä noita kohtia, mitkä on raakoja. Niin kohta päästään syömään. Kyllä kelpaa. Vähän sitruunaa päälle ja näissä menikin vähän kauemmin kuin mitä mä oletin. Katsotaan jaksaako vielä näiden jälkeen tehdä sitä karjalanpaistia. Oi. Nyt on riimaa. Enpä ole aikaisemmin tehnyt ulkona näin hyvää lohta. Oi. Joo, tää kyllä
Menee ehdottomasti jatkoon. Todella hyvä. Oi. Joo, kyllä musta tuntuu vahvasti, että en mä mitään karjalanpaisteja tässä enää rupea tekemään. Että kyllä toi vähän reilu kilo tota kalaa, niin täytti mahaa sen verran, että ehkä mä pärjään sillä aamuun asti. Jotain pientä olisi voinut syödä, mutta jos mä nyt tota karjalanpaistia rupean tekemään, niin siitä tulee niin paljon ruokaa, että eihän mä jaksa kaikkea syödä. Otetaan tota ruoan päälle tämmöstä Teerenpeli Savu Single Malt Whiskeyä. No on kyllä ainakin vahva savuhaju tulee jo tästä tuoksustakin. No joo. On kyllä savuinen. Ehkä vähän turhan savuinen meikäläisen maku, mutta ei tää huonoa. Tossa äsken kun kattelin vähän säätiedotteita, niin tuulen suunta on muuttunut silleen, että aamuyöstä alkaa tuulemaan just suoraan tuohon mun petiin, että tuo tarppi ei kyllä siitä eteenpäin auta yhtään. Että se voi olla, että meikkis herää 6 aikaa aamulla hirveeseen tuuleen. 17 metriä sekunnissa pitäisi tulla puuskia. Saa nähdä miten äijän käy. Tässä on myös ollut nyt kuukausi taukoa, kun viimeksi on kuvannut video. Ja olen siinä vähän miettinyt, että pitäisi päästä taas vähän pitemmälle reissulle. Tää talviaika on vähän tämmöstä, että on vaan lyhyitä reissuja, niin ainakin toistaiseksi meikällä. Niin pitäisi päästä vähän silleen, että tulisi semmoista suorittamista vähän enemmän ja useampi yö maastossa, niin saa taas vähän niin kuin enemmän retkeilystä kiinni. Tämähän on vähän enemmän vaan tämmöistä leirissä olemista ja tämmöistä pikkupuuhastelua täällä havuleirissä tekeminen. No, suunnitelmissa on sitten kesäkuussa erämaareissua, niin pääsee vähän pidemmän reissun makuun sitten siinä vaiheessa. No niin, se olisi yö yli nukuttu. Mä menin joskus 9 jälkeen nukkumaan ja kello on nyt 9 aamulla, niin ihan hyvät yöunet. Jos ei lasketa sitä, että heräsi joskus 1 aikaa hirveeseen oloon. Tai oli semmonen, että mahaan sattui ja kivisti oikein kovaa mahaa. Varmaan pari tuntia siinä oli silmät auki, että ei pystynyt oikein mitenkään yrittäisi nukkua. Että pyörin siinä, vaihtelin asentoa ja yritin vaan selviytyä. No, siitä selviydyttiin ja aamuun asti nähtävästi pärjättiin. Että sain vielä unen päästäkin kiinni. Onneksi mä tunkkasin ton sängyn alle semmosen varapuun, että toi vähän romahti yöllä tuo mun viritelmä. Se otti sitten kiinni siihen puuhun, mikä siellä alla oli ottamassa vastaan noita pedin noita tukipuita. Mutta muuten on oikein hyvä nukkua, että vähän kuin riipparissa olisi maannut, että ei tullut kylmä yhtään sieltä läpi, mulla oli vielä se viltti siinä alla ja toi tarppi suojasi kivasti tuulelta, että tosiaan siinä joskus aamuyöstä alkoi tuulemaan aika paljon, että nytkin tulee vielä puuskeja, mutta ne ei ole enää niin kovia. Ruvetaan väsäilemään vähän aamupalaa, tehdään tulet tohon ja paistetaan vähän pekonia ja
Laitetaan leivän väliin. Sitä. Laitetaan kahvivedet tulemaan. Kyllä se vaan täällä aina maistuu. Ei tarvi leivän väliin muuta kuin pekonia. Toki joku tomaatti tai kananmunakin olisi sopinut tänne, mutta nekin jäi nyt matkasta. Tuli muuta mieleen, että jos haluatte kysyä jotain kysymyksiä, niin laittakaa tuonne kommentteihin. Mä voin jollakin videolla sitten vastailla niihin, jos niitä tulee tarpeeksi paljon. Jos jotain kiinnostaa joku asia näistä videoista tai jotain muuta, niin ei muuta kuin kommenttia vaan. Aurinkokin näköjään alkoi paistaa. Hieno päivä tulossa, ei ole paljon pilviä taivaalla ollenkaan. Enköhän mä vielä käytä uudelleen tuota mun petiäni. Mä nostelen tuohon puuta vasten, mä en irrota tuota pressua tosta ees, niin saa sen seuraavalla kerralla sitten suoraan taas käyttöön. Joo, musta tuntuu, että tää reissu alkaa olemaan tässä. Taas oli tämmönen lyhyempi reissu tällä kertaa ja katsotaan mitä tulee seuraavalla kerralla. Ainakin on yksi yhteisvideo toisen tubettajan kanssa tulossa, että siitä lisää varmaan sitten joskus helmi-maaliskuun puolella. Mutta jättäkää sitä kommenttia, jos on jotain kysyttävää ja palataan seuraavalla videolla. Ei muuta kuin morjes!